Silja Kosonen toisen kierroksen heitto. Tervo siis 67-74 ensimmäisellään. Toisella nyt on Silja Kosonen. Toista kertaa ringissä. Kosonen tako pikkuisesti siinä verkon reunaa, mutta nyt tulee hyvän näköisesti, tulee pitkälle ja se on johtoheitto. Se on johtoheitto Silja Kososelta. Fantinilla 74-35 ja tämän on oltava pidempi niin kuin onkin, joten Silja Kosonen toisellaan siirtyy Euroopan mestaruuskilpailun finaalin johtoon, heittää 74-97. Näin päättyy harmillisesti Krista Tervon kilpailu. Nyt siellä 9, mutta Silja Kosonen puolestaan hän johtaa kilpailua. Kakkoskierroksella on paljon parempi. Ja näin Lori Suomalainen kolmanteen yritykseen. Edellinen oli todella hyvä. Ja tästä nyt ihan sinne keskisektoriin tämä Kososen heitto lähtee ja menee pitkälle! Ja Kosonen parataa kolmannella. Näin vaihtuvat tunteet tässä kilpailusta laidasta laitaan. Ja Kosonen kiskaisee. Kiskaisee jälleen pidemmälle ja nyt odotetaan mittaa. Kuinka pitkälle tämä heitto kantaa? Se on vielä parempi. Se on 76-28. Kosonen vankistaa johtoa kilpailun kärjessä. Aivan käsittämättömän kova heitto Siljalta tähän paikkaan. 76-28. Tässä otetaan kyllä jo kiinnitystä. Aivan kultamitallista. Varmasti myös helpottaa Siljan fiilistä, niin mikä siinä sitten heitellä vieläkin pidemmälle. Niin kuin haastattelussa sanoi, jopa luottaa siihen, että pystyy heittämään oman ennätyksen. Eli se tarkoittaa kuitenkin reilusti yli 7-7. Ja ollaan jo siinä tilanteessa, että Fantininkin on parannettava rutkasti omaa ennätystään, jos aikoo tässä Kososen ohittaa. Lähtökohtaisesti se pahin uhka suomalaiselle. Ja on se pitkä heitto. Tämäkin ei paranna, mutta jos vire on tämä, Fantini on kyllä katsottava aivan loppuun asti. Euroopan mestari Sara Fantini. Hänkin tiukassa paikassa. Aivan ylärajoilla pitää heittää, mikäli aikoo Kososen tässä kilpailussa lyödä. Pitäisi heittää ennätys. Mutta kun hänellä on ollut semmoisia heittoja elekieltä, että ehkä sieltä voisi rahkeesta löytyä vielä pidempi kaari. Vähintään hopea. Hieno kilpailu. Hieno kausi Fantinilla. Viime kausi oli vähän vaisumpi. Ja Kosonenkin jännittää yhdessä Tervon kanssa, miten tässä käy, kun Sara Fantini astelee nyt viimeisen kerran rinkiin. Ja onhan Kososella tarvittaessa vielä vastausvuoro italialaisen heiton jälkeen. Jämäkästi rinkiin Sara Fantini. Ja vielä Kosonenkin sieltä kannustukset huikkaa viime hetkellä italialaiselle. Mielikuvissa vielä heitto kertaalleen kohdilleen. Näin Fantini lähtee liikkeelle. Kosonen johtaa lähellä Euroopan mestaruutta. Mitä italialainen vielä viimeisellä tekee? Saa heito ulos sektorista, mutta se kaartaa liian vähän italialaisen kannalta. Silja Kososen Euroopan mestaruus varmistuu tähän heittoon. Suomalainen on tämä kilpailu paras. Fantini on hyvä. Hopeamitali hänelle ja varmasti voi olla tyytyväinen kisaan, mutta ei voi suomalaiselle Silja Kososelle kuitenkaan tässä kilpailussa mitään. Euroopan mestaruus, tää on 72 ja risat ja siinä lämpimät onnittelut Kososelle, joka vielä kertaalleen tulee heittämään. Kyllä on nyt mahtava tilanne. Silja Kosonen ottaa Euroopan mestaruuden. Itse asiassa jo toisen kierroksen heitolla 74-97 on kilpailun toisiksi pisin heitto ja sekin olisi riittänyt mestaruuteen. Ja nyt vielä sitten vapautuneena viimeinen Euroopan mestaruusheitto. Ai mikä fiilis. Suomen Euroopan mestaruus. Tästä vielä kunniakierros, kunniapyörähdykset. Yksi heitto jäljellä. Silja Kosonen. Kuudennen kierroksen viimeinen heitto. Siitä niin Moukari ilmoille kauniisti se lentää yli 75. Rittensaare tömähtää. Häkistä poistuu mestari, Euroopan mestari. Silja Kosonen 76-28 kolmannella kierroksella. Ja tämä viimeinenkin yli 75.